Tervetuloa jälleen kerran Digimon World Redigitaisin pariin. Minä tässä mietiskelen, että mitä tehtäis, niin alue, jossa me emme hirveästi ole käyneet, niin on se Viemäri. Käydään siellä vähän tutkimassa taas asioita. Ja täytyisi vähän niinku painaa mieleen. Eikö siis, mitä mä oon selittämässä? Niin. Siellähän pitäisi edelleen niitä kakkapökylöitä kerätä, mutta me vaaditaan peli vaatii siihen kakkaa Digimonia ilmeisesti. Jota meillä ei tietenkään ole, enkä tiedä tuleeko koskaan, mutta niin. Älä nyt sinä tuu! Voi hyvänen aika! Mitä sinä luulet saavasi aikaan, hä? Ja sinne menee hän. Hyvästi. Oli kiva tuntia. Jos! Täältä tuli lihaa! Raakaa lihaa! Jaa, niin se on aina joo, tosiaan, käydään vähän pyörähtelemässä ja kierrähtelemässä ja katselemassa, että mitä täällä on. Mitä täällä on? En tiedä. Mennään eksymään tänne. On mukava eksyä. Siinä on kakka numero 1. Terve Andromon. Minä olen Andromon, minä pelkään elämää ja kuolemaa. Ja se on hieno homma. Mitä? Kakkahan tää vai? Vai niin? Kakka. Minä haluan kerätä roskia, mutta digitaalista dataa. Semmosta se on siinä. Olen varovainen. Otan tähän kyllä vähän kakkaa ja vuosi minuun. Jokai sillä mistä luma kakka kohtuu. Ja. Joo, niin se on. Ei me tarvita kyllä mitään. Missä täällä on vessa? Se on päivän kysymys tää. Vessaa, et sinä vessa. Enkö? Et. Missä on vessa? Apua! Apua, Irja! Se oli lähellä, me melkein kuolimme. Katsotaan vähän karttaa. Jos menemme tuonne, missä tuo hiiri lähti, menemme oikealle ja menemme jonnekin ja jonnekin ja vielä jonnekin. Joo, mennään itse asiassa toiseen suuntaan. Mennään tuolta. Mä en itse asiassa kattonut, että onko se, näkyykö siinä vessa. Vessa on... Eiks täällä on vessaa? Mä kyllä... No joo, en tiedä. Ehkä minä en vaan huomannut sitä. Anteeksi, jos olen sopea. Mitä me vessalla tehdään? Ei yhtään mitään. Älä! Äkkiä, mä katan nyt potta tolle, niin ainakaan se ei kakkaa tänne lisää. Että nyt ei saa kakata tänne saakelin viemäriin. Sehän on laitonta. Olkaa hyvä. Kiitos! Tadaa! Nyt tapellaan, kun niin kovasti halusit. Suututa! Suututa Ikiru! Voitto kotiin ja kotivoittoon! Kampattane! Mikä tää on? Ai ei se oo mikään. Ei sitten saakeli. Täällä voidaan kalastaa. Pohjonen on tuolla suunnassa. Katsotaanpa uudestaan karttaa. Me tulimme pohjoisesta ja me haluamme mennä tuonne. Mennään tosi tuonne jo. Aaaaah, maukas sieni. Iloinen sieni. Ei me nyt aleta nukkumaan. Hei. Nyt ei ole nukkumisen aika. Ethän sä nyt täällä halua nukkua. No en! Siinä on Sukamon. Vaarallinen Sukamon. Ai jaha, se kun haluaa tapella. No, tapellaan sitten. Jos sinä niin kovasti haluat, niin eihän tässä muuta voi. Oho, se kuoli. Sinne meni! Kultainen akorni. Kultainen akorni.
se voi syödä tai myydä korkeaa hintaa. Se voi syödäkin korkean hintaan, sehän olisi hyvä idea. Kyllähän me voisimme sen syödä korkean hintaan. Sen voi myydä hyvää hintaa. Mennään kohti Sukamonia, ei Kim Sukamonia, niin. Hoi! Hoi! Moi! Hei, kuka sinä oot? Minä oon kuningas Sukamon. Sinun partnersi on ruma. Minä haluan muuttua kakaksi. Aha, onks se valmis? Minä haluan muuttua kakaksi. Okei, meillä ei ole sinänsä mitään saavutettavaa tällä, joten ehkä me voidaan tehdä tää. Ja toivottaa, ettei tää kuole vanhuuteen, niin me voidaan tehdä tää rauhassa. Hyvä on, jätä se minulle. Let's go! Hurri, hurri, hurri! Eksamon digivoituu! Sukamoniksi! Voi hyvänen aika! Hyvinhän se meni! Sinun partneristasi tuli Sukamon. Ei tarvitse kiittää, joo. Moi, minä olen mahtava Sukamon. Hyvä on, näyttää siltä, että Eksamon ei ollutkaan Simpukan viimeinen muodonmuutos, vaan Sukamon. Okei, muutetaanko vähän sun varustustas? Tehdään sinusta samurai Sukamon. Katsotaan vähän mitä meillä on täällä. Ei sulle hirveesti saa kyllä vaatetta. Olisin toivonut, että olisimme voineet saada sinulle enemmänkin tavaraa. Mitä ihmettä? Tuohan toimiikin hyvin. Noin, tässä on meidän mahtava samurai Sukamonimme. Täydellistä, terve! Minä olin kuningas. Eiks ookin hyvä? Joo. Kyllä sinä tiedät. Sinä tiedät kakkaisuuden mahdin. Kyllä minä tiedän. Please, Simpukka, älä kuole vanhuuteen. Mä tiedät, että sä oot ihan sakkelin vanha ja kaikkea. Sun pitäis olla jo kuollut, mutta älä kuole. Tehdään tää tehtävä nyt, kun me tää kertaa aloitettiin. Täytyy löytää kaikki kakat. Tuossa on yksi. Hyvin likainen tavara. Toi itse asiassa kivan näköinen Sukam. Olenko minä sinusta kivan näköinen? Joo, kyllä. Olette oikein loistava, täydellinen. Missä on kaikki kakat? Anteeksi, jos mä oon sokea, mutta mä en oikein näe kaikkia kakkoja täällä. Meidän täytyy nyt tehdä suunnitelma. Hyvä on, käydään ensin tuolla katsomassa kaikki kakat täältä, koska tää on umpikuja. Itse asiassa katsotaan yksi juttu. Katsotaan sun skillit nopeita. Nikainen potku. Okei. Tataka. Joo, sulla laski 200 kaikki statsit. No ei se haittaa. Onpahan saavutettavaa taas. Ai siinä on kakka, mä en mennä huomata sitä. Hyvin likainen tavara. Ai tuossakin on kakka, mä meinaan nyt huomata näitä edes. Mikä toi? What? Mikä toi tuolla on? Sinä siellä. Herran pieksut, onks se joku erikoinen Sukamon? Imasuututa. Oh shit. Ehkä me opitaan siltä uusi tekniikka. Apua, tää ei osaa tapella tää meidän Sukamon. Eiks me saatais tälleen vaikka katana aseeksi, niin tämä olisi kunnon kakka. Hyvä! Simpukka, sinä pystyt siihen! Joo, kyllä minä olen samurai Sukamon, kyllä minä pärjään! Ai, minä olen ihan sekaisin päästäni! Hyvää joulua! Ai saakeli. Hei, sinä siinä, anna tuo sun kakkahattusi minulle, minä haluan sen itselleni. Et saa sitä, se on minun omani. Eikä ole, anna se tänne. No en anna, anna sinä. Etkö sinä tiedyt, että minä olen mahtava samurai? No kuule, mitä jos vaihdetaan meidän hattuja? Minä otan sinun kypäräsi.
ja niin poispäin. Ei käy päinsä, minä olen Samurai Sukamon. Poop throw, aha, samurai voimaa. Kas niin, et sinä minulle pärjää. En niin, en minäkään sinulle, en minäkään sinulle. Hiljaa, kumpi tästä puhuu? Minä en tiedä, en minäkään. Sukamon voimaa, Sukamon voimaa. Hei kuule, Sukamon, Samurai Sukamon, teeks mitä? No mitä? Entä jos me käydään tuota poikaa vastaan kahdestaan? Aletaan maailman mahtavimmaksi Sukamon parivaljakoksi. Minun täytyy harkita asiaa. Mitä? Joo, mietitäänpäs. No en minä tiedä. Ei se olisi kovin hyvä idea. No miksi muka? No katsos, kun me olemme olleet hyvin kauan jo partnereita. Me aloitimme siitä, kun minä olin seksiseppo. No ei oo totta, mutta kuitenkin. Joo. Me voitimme Vitiumin yhdessä ja kaikkia hauskaa ole. Meistä tuli myös Kolosseumin kuninkaita ja muuta jännää. Joten eihän se nyt kävisi päinsä. Ai jaa. No anteeksi, en minä tiennyt. No nytpä sinä tiedät. No kyllähän minä tämän nyt tiedän tämän asian. Joo vain. Ha ha ha. Ha ha ha. Joo, kyllä niin se on. Kylläpä tässä taistelussa kestää kauan. No sellaista se elämä, onko minun tekniikka juke osu tuohon. Odotellaan sitten no siinäpä on meidän seuraava lopetusliikkeen, me tehdään se. Haa, poop throw! Kuole! Kuole! En minä halua kuolla. Voi hyvänen aika. Oh shit! Ota minun poop throwiani. Poop throw! Poop throw! Ha ha ha! Hyvää joulua. Todella surkea tapaus. Ai jaa, no anteeksi. Aaaa, tämä ei lopu koskaan tämä taistelu. Tämä ei lopu koskaan! Elä itke poika, se on osa elämää. Ei taistelut aina voi loppua. No ei kyllä. Miksi sinä et pärjää? No saakeli. Joo, niin se on. Sukkula, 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 sukkula. Hiljaa, okei. Osu siihen, tapaa se! Minä en halua. Seuraava isku torjutaan. Nyt meet tuonne. Ja nyt teet siihen isku. Hyvä. Torjutaan. Meet tuonne. Pitiikö sun laittaa pääsekasi? Voi hyvänen aika. Eihän tämä taistelu päädy koskaan. No ei kyllä. Olen täysin samaa mieltä teidän kanssanne, hyvä serkku. Sinä et ole minun serkkuni. Minun serkkuni on Sain Greymon. Mitä? Miten sinun serkkusi voi olla Sain Greymon? No katsopas, kun hänen nimensä on Limppu ja minä olen Simpukka, niin eikö se näin mene? Minä en ymmärrä logiikkaa tuossa lainkaan. No en minäkään. Mutta minun kesyttäjäni on kertonut minulle, että me olemme serkuksia. Vai niin? Minä kun luulet, että olette sama henkilö, joka vain vaihtaa nimeään koko ajan. Etkö sinä ole ollut koko ajan sama partneri tuolla Digimonilla? No en ole ollut. Eikö siis mitä mä selitän? Minä en tiedä. Ihan sama, antaa olla. Miksei tämä taistelu ole vieläkään päättynyt? Tämä kaikkein pitkäkestoisin taistelu ikinä. Se on hyvin ikävä homma. Älä mene pelis sekasi. No sä menit sekasi päästäs. No anteeksi, sä ite laitoit mun pää sekasi. No niinhän, minä taisin laittaa. Hyvänen aikaa! Hyvänen aikaa! Ei, miksi taistelu et päädy koskaan? Miksi sinä et päädy taisteluun? Minä en tiedä. Ehkä meidät on luotu taistelemaan. Oh, no niin! Hups. Meidän se juuri sanoi, että meidät on luotu taistelemaan keskenämme ikuisesti. Kampattane! Ei opittu edes uutta tekniikkaa. Voi hyvänen aika. Ai sä haluut nukkua. Puha et tuota noin. No. Ei me vielä aleta nukkua. Katotaas tämä sun... tämä. Sun, eikö joo, ei mitään sitten kantaa olla. Eikö? Niin. 4-7. Ai sun sulla on nukkuma minun aika. Pääset sillä ehdolla nukkumaan, jos sä et kuolle vanhuuteen heti kun herää. Sovitaanko näin? Täytyy miettiä asiaa. Hyvä on, se on lupaus, mutta sukamoneihin ei kannata luottaa. Hyvä on. Hyvää yötä, nuku hyvin. Kiitoksia, samoin. Ja hyvää moro. Okei. Mepä sitten päätämmekin tämän jakson tähän. Se oli aika pitkä taistelu, mutta sellaista se elämä on. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa jaksossa. Joo, hyvästi moro.